Huomenta. Mites teidän aamut alkaa? Se katkes. Yes. Ai Sami. Ei helvetti. Täällä on lälliä niin paljon, että... Oh. Näittekö se katkes? Tiri. Äsken mainita, että ei tarvitse yksin tehdä hommia, niin ei tarvitse. Ei tarvitse. Mitä? Siis mä oon yleensä oikeesti peruspositiivinen ja ei hermostuta eikä... Ei edes vituuta, mutta nyt vituttaa niin paljon kuin pientä apinaa.